Työntekijöiden löytäminen on saanut uusia ulottuvuuksia työvoimapulan aikana. ihan suositummaksi noussut suora nettilähetys, jonka tekemisessä TE-toimisto ottaa työnantajaa. Selvä. Vajaan 3000 asukkaan Ui toholam... vittu Toholampi. Se on hieno Siellä on Finspringin tehdas muun muassa. Kai. Käsitteen tiedä, onko se muuttanut. Kai se varmaan siellä on Keski-Pohjanmaalla on tuskaltu viime vuodesta asti, kun kunnan taloussuunnittelijan avainta tehtävää ei ole saatu millään täytettyä. Siksi hallintojohtaja Saara Mehtälä päätti ohtaa uudenlaiset keinot käyttöön. Mehtälä sopii Pohjanmaan TE-palveluiden kanssa, että avoinna olevaa tehtävää markkinoidaan TE-palveluille suorassa nettilähetyksessä, eli TE-liveessä. Tilanne oli hallintojohtajalle uusia kunnalle myös ensimmäinen kerta, kun rekrytointia kokeiltiin tällä tavalla. Suoraan lähetystä varten Saara Mehtälä lähti Toholammilta Vaasaan t palveluiden studiolle. t <coughs> palveluiden studio, no niin. <coughs> Ui vittu. Mietin, mä voisin mennä töihin t palveluiden studiolle. Vittu, se olisi siisti työpaikka. <coughs> Tilanne jännitti, mutta ei sentään liikaa. Siitä ei ole positiivinen kuva. Studiolla tekijät olivat selvästi ammattitaitoisia. Tuntui, että lopulta oli oikein kiva päästä kertomaan, mitä me haemme ja minkälaisia me täällä olemme. Minä avasin suusanallisesti. Vau, wow, toinen termi, mitä mä aiemmin kuullut. Suusanallisesti. Laajemmin esimerkiksi siitä, sitä, millainen ihminen tänne voisi tulla. Mehtälä kertoo. Mikä on T-Live? Tuotteen toimittaja. Tiina Kurhala Eteläpohjamaan T-palveluista vastaa alueellaan live-lähetyksestä. Minä tapaan kuvailla T-Liveä työpaikka työpaikkailmoitukseksi. Aina tarvitaan se perinteinen ilmoitus, mutta sen rinnalle tulee tämä nykyaikaisempi muoto. Työnantajan kanssa tehdään suora nettilähetys, jossa tuottaja ja toimittaja haastattelee työnantajan edustajaa. Tämä saa omin sanoin kertoa työpaikasta. Usein mukana videolla on myös työtä tarjoavan yrityksen työntekijä. Ei Jeesus Kristus. Se on hyvä. On ihan eri asia, jos työntekijä sanoo, että työpaikassa on mukava töissä, kuin jos toimitusjohtaja sanoo niin huomauttaa kurhella. Jos mä oon töitä, kiinnostaa mikään muu kuin se, että voinko mä olettaa, että mä voin olla pidempään aikaa töissä täällä, mitä mun pitää tehdä ja mikä mun palkkaa. Kaikki muu ei vittu kiinnosta vähempääkään. Vau, mm -hmm. <laughs> tota. wow. toi, toi, on tosi läheinen, ihmisläheinen näköjään toi toimitusjohtaja. Vau, wow, tuolla työntekijöllä on niin, hyvin sanottava, niin hyvää sanottavaa. Se olisi voinut sanoa varmaan, että tähän paska työpaikka, mutta sanoikin, että tämä on hyvä työpaikka. Vau, wow, tosi mahtavaa. Tuottaja toimittaja Jasmin Granholmin Pohjanmaan t palvelusta ja tiivistää TE-liivessä on tarkoitus, että hyvät työnantajat ja hyvät työntekijät kohtaavat. Mä haluan TE-liivä, jos huonot työnantajat ja huonot työnhakijat kohtaavat. Tässä auttaa lähetysten vuorovaikutteisuus. Live-lähetyksen katsojat voivat chatin kautta lähettää omia kysymyksiä ja saada vastaukset mieltä asioihin. Tätä ovat työnhakijat kiitelleet, tietää Granholm. No ehkä jos on joku semmoinen tosi haettu positio, tyyli joku kunnanjohtaja tai jotain muuta, en tiedä. Niin joo, silloin voi ymmärtää, että kun se on tehokasta, että siellä voi vaikka ne joku 500 ihmistä esittää niitä kysymyksiä aiheesta. Niin joo. Haluaisin nähdä sen video, jos työntekijä sanoi, että ei täällä oikein kyllä oikein vihreä pommakin vittu ole, mutta palkkaa jees. No, se on se yleensä, ai, mitä oikeasti kaikki ajattelee asiasta. Lähetyksestä koostaa myös tallenne ja hieman lyhyempi video somea varten. Kiinnostus on kasvanut. Pohjois-Savon TE-palvelut aloitti Suomessa ensimmäiset live vuonna 2016. Nimi oli tuolla messilivä. Mä oon niin varma, että jossain vaiheessa työttömiä meidän on pakko katsoa tämmöistä paskaa. Että niitä velvoitetaan katsoa sitä. Vuonna 2021 palvelu ulotettiin koko maahan. Lähetysten konkari pohjois savon on nyt tuottanut yli tuhat live-lähetystä. Vuonna 2021 syksyllä lähetykset aloittanut Pohjamaan t palvelut on toteuttanut vasta vajat 60 ja sen naapuri Etelä-Pohjanmaa 50. Mutta toki, jos, jos, niitä turhaa paskaa olevia tilaisuuksia ja muita voi järjestää etänä, niin se on siis positiivinen asia työttömille, koska ne voi vaan laittaa sen pyörikonelta ja tehdä muita paljon tärkeämpiä asioita kotona. Niin joo, itse asiassa vain kannattaa tätä siinä mielessä. Jasmin Granholmin, Granholm Pohjanmaan T-palveluista on huomannut, että työnantajat ovat varsinkin tänä vuonna lämmeneet uuden tyyppiselle työpaikka-ilmoittelulle. Totta kai aluksi piti enemmän tehdä töitä tunnettavuuden eteen. Nyt lähetyksiä on tänä vuonna ollut jo 15. Työnantajat löytävät palvelun yhä paremmin, sanoo Granholm. Tiina Kurhela vieräistä maakunnasta muistaa, että kun live-lähetykset alkoivat vuonna 2021, eteläpohjalaiset yrittäjät suhtautuivat siihen suurella varauksella. Yksikin työnantaja sanoi aluksi suoraan, että täällä päin ei taida toimia sellainen, että on kameroita ja suora lähetys. Kun me saimme sen ensimmäisen työnantajan tänne mukaan, niin sen jälkeen ei tarvinnut enää todistella. Katsottiin, että kun naapuri onnistui, niin kyllä mekin voimme hymähtää kurhella. Hän tiivistää, että Puska Radio levitti sanomaa ja onnistujen hyvää esimerkkiä. Käytinkö teidänkin perheiden WhatsApp-ryhmässä kulttuurisotaa siitä koulun kangaskassasta? Mulla mitä ole mitään hajumista, puhut. Mitä vaaditaan lähetystä varten? Hallintojohtaja Saara Mehtälä Toholammin kunnasta on toiveika sen suhteen, että nettilähetyksen avulla kuntaan löytyy taloussuunnittelija. Paikka on auki 15. maaliskuuta saakka. Live-lähetykset tehtyä videota on ainakin katsottu satakunta kertaa. Wow. Yllättävän paljon on tullut katselukertoja. Ainakin myös hakemuksia on saatu Myhälä ja Mehtälä. Hallintojohtaja on tyytyväinen, että pienen kunnan apuna on suuri TE-toimisto. Se pystyy kohdentamaan työpaikkahaun laajalle. Tässä tapauksessa verkkoja laitettiin vesille Keskipohjanmaan ja lähialueen lisäksi myös Pohjois-Pohjanmaan eteläosaan työssäkäyntialueella. Entä kannattiko väivän näkö? Mehtälä arvioi, että kyllä. Vaiva ei tarvinnut juuri nähdä, eikä aikaa häneltä työnantajan edustajana kulunut juurikaan. Arvio on, että työnantajalta kuluu TE-liven noin viisi tuntia. Sen sijaan TE-toimistolla kuluu kaksi-kolme viikkoa kunkin lähetyksen valmistelemiseen. Miten? Nämä no, on just näitä kysymyksiä, että ei, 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 ei mitään haju, mitä voi kestää. <laughs> jos jos te toimista studio katsotte tätä videoa, niin mä voin tulla tekemään teille paljon nopeammalla ajalla, ihan yksin suurin piirtein. <laughs> Koska sulla, jos, sulla studio on aseteltuna siellä, niin siellä on kaikki valmiina, niin, niin se on... Se pitää vaan saada se ihminen paikalle sinne ja se on siinä. Se voi mietitään rakenteen puolessa päivässä. Niin kuin en, mä kyllä tiedä minkälaista vitu ilotulitetta siellä on, mutta jos se on kerran tehty se lähetys, niin se malli, muoto, asetukset on kaikki valmiina. Siinä ei voi kestää 2-3 viikkoa, mutta toki en tiedä mitä kaikkea taustatyöt siellä tehdään, kuinka iso viivässä on kaikki ne toimenpiteenä, mutta... Tuottajatoimittajat vinkkaavat, että työnantajan kannattaa laittaa asia vireille ajoissa jo ennen työpaikkailmoituksen julkaisemista. Lähetys täsmätään sille ajalle, jona työpaikkahaku on vauki rahan työnantajalta ei kuulu sillä te livan työnantajalla maksuton. Siis niin että mä voin hahmottaa vaan sen, että, että ensinnäkin juttelet sen työnantajan kanssa, että okei, minkälainen työtehtävä, mitä te haluatte tuoda esille, okei, meillä on tämmöistä, tämmöistä asia, että studiolla asia selvä nähdään tällöin. Sitten sä otat seuraava yhteyttä, että okei, teillä on tämmöistä, tämmöistä asia, jutut, jutut ja muut, okei, nähdään studiolla, okei, nähdään studiolla, okei, nähdään studiolla. Sitten kaikki nähdään etukäteen studiolla, ennen sitä H-hetkeä hyvissä ajoin käydään läpi sitä rakennetta, että hei, tämmöinen tämä studio on, tällä täällä tehdään, tässä on tämä asia, ja tuolla esitetään muuten kysymyksiä, mä välillä nostan niitä kysymyksiä sulle, ja sitten se on siinä. Sitten jutellaan silleen, että hei, tässä nyt on sitten silleen, että tämä nyt julkis, tulee myöhemmin tallenteena tuolla, ja mä linkin asiasta, ja kertokaa teille omia kokemuksia, tässä on palautella edespäin. Niin, ähm. en, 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 tiedä. No, ehkä pitää katsoa joku teidän live jossain vaiheessa, että mikä, mikä homma...